Mennään suoraan asiaan. Päätuomari, ole hyvä. Kiitos. Otetaan vertailu alueelle. Aloitetaan finaalin pakolliset asennot tuplahallisen edestä. Kiitos, leveä selkä edestä. Kiitos, rinta sivulta. Kiitos, tuplahauitse takaa. Kiitos, leveä selkä takaa. Kiitos. Ojentaja sivulta. Sekä vatsalihakset ja reisit. Kiitos laittaa paikkoja. Ja uudestaan tuplahauitsen edestä. Leveä selkä edestä. Kiitos rintasivulta. Kiitos, tuplahauitset takaa. Kiitos, leveä selkä takaa. Kiitos, ojentaja sivuun. Ja annetaan sinä näiden junioreillekin ison porukan aplodit. Ne nauttii nyt. Kiitos. Vatsalihakset ja reisit. Kiitos kilpailijat. Nyt on vuorossa Pous Down. Tämän sarjan vapaa-ohjelmiin.